No niin, morjesta jälleen uuden retken merkeissä. Ja hiio hei vaan, sillä tänään suunnataankin merelle. Ei tosin mitenkään Aavan meren tuolle puolen, mutta ihan vaan tähän rannikon lähisaariin. Nekin on kuitenkin ollut mulle tähän asti saavuttamattomia retkikohteita, mutta nyt tämän backcraftin myötä niin näin ei enää ole. Joten täytyy ilman muuta käydä vähän tutkimassa uusiakin paikkoja, vaikka mihinkään pitkille merimatkoille ei tässä nyt lähdetäkään. Helle raja ylitty tänään tuossa iltapäivällä, eli säiden puolesta tiedossa pitäisi olla oikeinkin mainio retkeily keli. Mä meen tuohon yhteen lähisaareen, tai johonkin näistä, en ole vielä ihan päättänyt, että mihin. Ja heitän sinne riippari-leirin pystyyn. Ja sitten ei muuta kuin nautiskellaan kesäillasta ja retkieväistä. Ja rentoudutaan täällä helteisen meren äärellä. Täällä pieni viri käy, joka vähän viilentää, mutta nyt esimerkiksi mä oon tuon yhden saaren takana. Ja tällä hetkellä se on käytännössä ihan tyven. Todella kuumat olosuhteet, mutta ei auta valittaa, nyt se on kesä. Tervetuloa vaan mukaan retkelle. Täällä on muuten vesi todella matalalla nyt. Täytyy vähän kurkistella noita matalikkojen vierustoja, että ei juutu kivelle. Se olisi aika ikävän startin antava homma tälle reissulle. Vähän sentään on vielä tää, tai ei ihan vähänkään, niin hakee näitä rutiineitaan. Että kyllä se esimerkiksi on todettava, että kannattaisi vaan laittaa jotkut eri housut tänne matkalle kuin sitten perille, koska kyllä tänne kuitenkin sitä vettä pikkasen meinaa lipsahtaa. Nyt se ei tällä säällä tietysti suurestikaan haittaa, mutta ihan hyvä olisi tietysti totutella siihen, että pysyisi sitten tuolla leiripaikalla tai olisi siellä heittää kuivat jalkaan. Tänään pärjätään kyllä. Tuossa on tuommoinen aika pätevän näköinen, vähän niin kuin tuommoinen laguuni. Sieltä lähti harmaa haikarakin lentoon. Jos sinne pääsisi tuonne perukoille, niin toi voisi olla aika... Tuolla ihan perällä on kyllä näköjään ruovikkoa, mutta katsotaas, miten sinne voisi mennä. Mä huomasin, että mulla ei ole vielä hirveästikään nälkä, mutta tosi kuuma. Tosi kuuma mulla kyllä on, niin mä ajattelin, että mä teenkin niin päin, että mä
syön ensin tän jälkiruuan. Huulhamaa. Mulla on nimittäin täällä ruokatermarillinen jäätelö. Vähän vielä tummaa suklaata. Hasselpähkinä tossa päällä. Tää on nyt ollut semmosen kolmisen tuntia pois pakasteesta. Tää on vielä ihan kovaa, ei oikeastaan edes vielä pehmistä. Tämä maistuu kyllä helteellä ihan älyttömän hyvältä. Jaha, se oli kyllä oikein hyvä. Reilu puolen litra jäätelöpläjäys. Voisi nyt varmaan lähteä sitten raikastuneena niin vähän kiertelemään, etsimään sitä riipparin paikkaa. Jos sen tässä vielä laittaisi kohta puoliin valmiiksi, niin sen jälkeen voisi sitten vaan keskittyä tuohon auringonlaskuun ja syömiseen. Tuo jäätelö kyllä siirsi entisestään sitä nälkää, ettei ole sen puoleen mitään kiirettä. Eväiden kimppuun kyllä. Eiköhän se ole siinä. Pikkasen vielä hieno sää. Tämä no ei ole ihan optimaalisesti, mutta tähän mä sen laitan. Nyt on kyllä vähän niin, että on kyllä toi tarppi mukana, mutta on kyllä niin vahva ja varma toi sääennuste, että oikeastaan ainoa syy, minkä takia mä sitä tarppia saattaisin tarvia, niin jos mä nyt kuvittelisin, että mä nukun kovin paljon yli auringon nousun, niin tuo valo ei sitten tulisi silmiin, mutta en mä usko, että mä kuitenkaan nukun. Ja tuon aluspeiton mä tuohon laitoin. Sitten mulla on ihan semmonen ohuen ohut joku marketti kesäpussi. Mä heitän sen vaan silleen peitoksi päälle. Niin kokeillaan, jos se ensi yönä riittäisi. Pitäisi olla sen verran lämmin. Se jäisi varmaan johonkin ennusteen mukaan 13-14 tuo yön alin lämpötila. Niin ei se kauhean kylmältä kuulostaa. Tästä näkee itse asiassa todella hyvin, kuinka alhaalla tuo merenpinta tällä hetkellä on. Toi on kaikki ollut veden alla vielä hiljattain. Luin lehdestä, että nyt on ollut korkea paine niin pitkään, että se on painanut ihan kirjaimellisesti painanut tuota merenpintaa alaspäin. Joo, niin ei sitä nälkää kauhean pitkään tarvinnut tää luonnos kuitenkaan houkutella, että tos kun laittoi tuon leirin pystyyn ja pikkasen kierteli tässä tätä lähiympäristöä ja otti muutamia valokuvia, niin kylläpä vaan se sieltä rupesi kolkutteleen. Mulla onkin nyt ihan vaan niin sanotusti kylmät sapuskat, eli mä ostin tämmöstä valkosipulipatonkia ja sinne sitten väliin tulee noin. Tomaatti. Vuohenjuustoa ihan reilusti. Ja ilmakuivattu kinkku. Näillä mennään. Vielä. Ai. Tää olutkin on kylmä.
No, tehdään nyt ensin kuitenkin se leipä. Huoleton eräkokki tempa sitten se terävähköllä veitsellä tuohon peukaloon niin, että jysähti. Se on käytävä EA-laukulla tässä välissä. Siinä. Kyllä ne aika herkullisilta näyttää. Ehkä ihan pikkasen vedin överit tuolla vuohenjuustolla. Mä ajattelin, että mä olisin laittanut sen koko pötkön tuohon, mutta ei se edes noin paksuilla viipaleilla niin mahtunut siihen. Opinelin filetti on oikeinkin hyvä ja terävä veitsi, se uppoaa eräjorman peukaloon kuin kuuma veitsi voihin. Millä en olisi viittinyt mennä tuonne laguunin toiselle puolelle hakemaan tuohon laastaria. Mä ensin sitä töpöttelin tuolla nenäliinalla sun muulla, mutta ei sit se rupesi vaan sottaamaan joka paikan. Näkyy tulevan tuosta laastarista kivien läpi, mutta nyt mä kyllä syön ennen kuin mä tiedän sille yhtään mitään muuta. Aurinkokin justiin painuton metsän laidan taakse, ei se toki vielä auringon lasku ole, mutta nyt toi metsä tästä estää aurinkokylvyt. Mutta jos nyt vihdoinkin pääsis syömään. Voisi vielä täydellä mahalla vähän kierrellä tätä saarta ja mennä ainakin tuonne toiselle puolelle, mihin tuo auringonlasku vielä näkyy. Tässä on vielä semmoinen tunteroinen siihen, kun aurinko virallisesti laskee. Toki näin keskikesällä niin valosahan on vielä pitkään sen jälkeen. Voi kestää läpi yön. Tästä on siis viikko juhannukseen ja vajaa viikko kesäpäivän seisaukseen, että kyllä se kesä aika lailla valosimmillaan nyt on. Hissukseen se alkaa ilta kesäyöksi kääntyä, vaikka tää on nyt aika loiva tietenkin tähän aikaan vuodesta tää muutos illasta yöksi. Mutta taidan itsekin tästä hiipiä pikkuhiljaa tonne kohti leiriä ja riipparin suojiin. Jatketaan reissua sitten huomenna aamulla, todennäköisesti aika varhain.
Hyvää huomenta vaan. Mä nousin tuossa ylös suunnilleen yhtä jalkaa ton metsäreunan yli nousevan auringon kanssa, eli hiukan viiden jälkeen. Ja täällä on todella makea aamu. Meri on melkein tyyni ja tosi hienosti peilautuu noi ohilentävien vesilintujen siluetit tuosta meren pinnalta. Täällä on nyt jo, heti kun toi aurinko rupesi tuolta pikkasen nousemaan, sai eroa tuohon männynlatvikkoon, niin täällä on tosi mukava lämpötila, että ei kauaa varmaan tarvitse tätä pitkähiasta paitaa tässä pitääkään. Tulee varmaan vielä eilistäkin kuumempi päivä. Se on kello varmaan jotain 7:30 tai vähän jälkeen. Ja paita on aivan märkä, kun on pikkasen tässä touhunut näitä pakkailuhommia. Tietenkään passaa valittaa, mutta ihan hyvä päästä näin aamusta tonne vesille. Mä lähden tästä jatkamaan matkaa ja kierrän tuossa vielä pienen lenkin, kun on näin hieno tyven, niin tuossa on aivan mahtavaa meloskella hissukseen. Näköjään justiin, kun teen tätä lähtöä, niin se virisi pieni tuuli. Nyt oikeastaan muuta haittaa, mutta tämä hieno heijastus tässä meren pinnalla, niin katosi saman tien. Ja toinen tietysti haittapuoli on se, että mahdolliset pintakivet niin häviää saman tien näkyvistä. Mutta kepeätä täällä edelleen on meloa sen puoleen. Tästä kurvailemaan ja kierrän varmaan vielä ton viereisen pienen saaren, katselen vähän minkä näköisiä rantoja siellä on. Tuossakin voisi olla ihan yöpymisen väärti paikka tuossa vieressä, vielä vähän pienempi saari. Se taitaa muuten olla sillä lailla, että toi aukkopeitteen vetskarikin päästää vähän lävitseen vettä. Ei se tietysti varmaan sinänsä ihan täysin vedenpitäväksi on luvattukaan. Tuntuu, että tuosta tihkuu, kun tuohon kertyy tuommoinen pieni lammikko, niin
läpi vettä. Sitä ei kyllä nyt ole mun mielestä mistään nimittäin päässyt. Tämä on oikeinkin mukavan näköinen pieni saari myös tämä. Voisi olla ihan kiva käydä tässäkin joskus yöpymässä. Joo, tämän saaren takaa tulee nyt sitten jo näkyviin mannermaata, mikä ei kaukana olekaan. Reissu rupeaa siis olemaan loppumetreillä. Oli mukava helteinen pieni keikka täällä merellä ja hienoa kyllä huomata, että tämä avaa ihan uusia uria tähän retkeilyyn näillä tutuillakin paikoilla, kun pääsee vähän irti tuosta rannasta. Niin mulla nyt ainakaan alkuun on mitään suuria intohimoja, mitään extreme-suorituksia tehdäkään, että ihan tämmöiset pienet lähimelontaretket riittää kyllä tosi mainiosti. Mutta toivottavasti viihdyit mukana täällä merellä ja toivottelen mukavaa kesää täältä Suomenlahden rannikolta, niin se on nimittäin morjens.